Tervetuloa kyselytilaisuuteen ja valtuutettu Sami Saarinen on 25.10.2016 jättänyt hallintosäännön 62 pykälän mukaisen kysymyksen kunnan hallitukselle. Ja Sami Saarinen, ole hyvä. Kunnanhallituksen puheenjohtaja vastaa. Onko tämä päällä? Eli tässä on kunnanhallituksen vastaus Sami Saarisen esittämään kysymykseen. Pro Pyhtää ry:lle myönnetystä välirahoituslainasta on edelleen 15 000 € maksamatta. Yhdistys anoi 30.6.2016 saapuneella kirjeellä lisää maksuaikaa lainan loppuerän suorittamiselle 31.12.2016 saakka. Anomusta perusteltiin sillä, että hankkeen loppuselvitys ja tilintarkastus on kesken. Kuten Sami Saarinenkin totesi kysymyksessään, kunnanhallitus jätti asian pöydälle odottamaan loppuselvitysten valmistumista. Tilanne tällä hetkellä on se, että yhdistys on ilmoittanut 28.10.2016 saapuneella kirjeellään, että velkapääoma korkoineen maksetaan takaisin kunnalle 5.12.2016 mennessä. Mikäli yhdistys ei maksa jäljellä olevaa velkapääomaa korkoineen ilmoitettuna aikana, kunnalle ei jää muuta mahdollisuutta kuin ryhtyä perimään saatavaa ensin laskulla ja sen jälkeen pakkokeinoin. Siinä oli vastine. Siihen oliko lisäkysymyksiä tähän? Oli kattava vastaus. Kyselytunti on päättynyt. Saa ottaa kahviikin lisää. Kunnanvaltuuston kokous alkaa, suorittaa nimenhuuto. Appelberg Jan. Björkqvist Camilla. Rokkila Rune. Halme Seija. Puhtinen Erkki. Huovila Kari. Kallio Osmo. Paikalla. Kansikas Jari. Laakso Paula. Lehto Heli. Lehto Rauh. Liimatainen Mervi. Lindemark Susanna. Marttinen Taina, Metsola Anne, Piispa Jespar Seija, Köyhönen Jouko, Reinlund Bengt, Saarinen Sami, Söderholm Jukka, Tamminen Lea, Seder Uule, Seder Sari, Tuhkunen Kalervo, Tuomala Markku, Tähtinen Hannu, Ukkonen Jarkko. Todetaan, että 27 valtuutettua on paikalla. Mennään asiakohtaan 1. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Tästä kokouksesta on annettu yleisesti tieto valtuuston työjärjestyksen 8. pykälän ja kunnanvaltuuston päätöksen 3. pykälän 25.1.2016 mukaisesti julkaisemalla kokousta koskeva kuulutus kunnan ilmoitustaululla ja Pyhtään Lehtipyttisbladetissa 25.10.2016. Kokouksen esityslista liitteinen on postitettu 2.11.2016. Todetaan kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Asia 1 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan 2. Pöytäkirjan tarkastaminen ja tarkastusvuorossa on Jukka Söderholm ja Lea Marttinen. Sopiiko? Ei kun Lea Tamminen, anteeksi. Ja. Molemmille sopii, niin valittu pöytäkirjan tarkastajat ja asia 2 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan 3. Vastineet kautta arviointikertomus 2015.
Ja se kunnanhallitus ehdottaa, että kunnanvaltuusto merkitsee vastineet tietoonsa saatetuksi. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu asiasta päättyy ja merkitään arviointikertomustiedoksi. Asia 3 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan 4. Siltakylä Heilahden asemakaavan muutos kautta tiealueet. Ja se kunnanhallitus ehdottaa, että Siltakylä Heilahden asemakaavan tiealueita koskeva kaavamuutos hyväksytään. Keskustelu asiasta alkaa. Ei puheenvuoroa, keskustelu asiasta päättyy. Ja kunnanvaltuusto on hyväksynyt Siltakylä Heilahden asemakaavan tiealueita koskevan kaavamuutoksen. Asia 4 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan 5. Huume- ja päihdevalistusrahaston varojen käyttö. Ja kunnanhallitus ehdottaa, että huume- ja päihdevalistusrahasto lakkautetaan ja siitä vapautuvat varat siirretään koulutoimen Liikkuva koulu-projektin rahoitukseen. Keskustelu asiasta alkaa. Sen verran täytyy rehtori tuosta kysästä, että onko meillä nyt sitten tähän opetustoimeen muuten sisällytetty tämä päihde- ja huumevalistus, ettei se nyt jää ihan oman onnensa nojaa. On kuulemma sekä ylä- että alaluokille, kun se nykyään alkaa jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Hyvä. Muita pyydettyjä puheenvuoroja ei ole, keskustelu asiasta päättyy. Ja näin kunnanhallituksen ehdotus on tullut kunnanvaltuuston päätökseksi. Asia 5 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan 6. Kiinteistöveroprosenttien määrääminen vuodelle 2017. Ja siellä on vuoden 2000, kunnanhallituksen ehdotus on, että määrätään vuodelle 2017 kiinteistöveroprosentit samat kuin oli viime vuonna. Niitä on varmasti turha lukea, kun ne on tuossa esityslistalla mainittu. Keskustelu asiasta alkaa. Eli prosentit pidetään ennallaan. Keskustelu asiasta päättyy. Ja näin on kunnanvaltuusto määrännyt vuoden 2017 kiinteistöveroprosentit ehdotuksen mukaisesti. Asia 6 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan 7. Kunnallisveroprosentin määrääminen vuonna 2017. Ja kunnanhallituksen ehdotus on, että kunnallisveroprosentiksi 20,25, eli sama kuin tänäkin vuonna. Keskustelu asiasta alkaa. Kari Huovila. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Meillä oli tämä infotilaisuus koskien ensi vuoden talousarviota, sen valtuusto, ja siellä todettiin, että pystytään pärjäämään silläkin, että pidetään nämä veroprosentit ennallaan. Toki siinä on vähän optimismiikin. Sen verran keskusteltiin omassa ryhmässä tästä, että nyt kun pidetään nämä veroprosentit ennallaan ja jos tulee jotain käppejä ensi vuonna, että näyttääkin, että verotulokertymä ei mene siihen, kun ollaan ajateltu, niin meidän ryhmä ei tule olemaan valmis mihinkään lomautuksiin hätätoimenpiteen sen takia, että ei sit nostettu veroja, eikä myöskään siihen, että jotain palveluja heikennettäisiin. Että nyt on se tilaisuus, missä niitä asioita katsotaan pitemmälle, jos ollaan kaikki samaa mieltä, että nämä riittää ja tämä riski otetaan, niin silloin se riski on yhteinen, mutta tämä pitää kaikkien tiedostaa, ei muuta. Jari Kansikas. Niin, puheenjohtaja, valtuutetut, tämä alkaa olla aika muodissa tämä tämmöinen optimismi tässä talousarvion teossa. Ja ihan niin kuin Karikin sanoi, niin toivottavasti ei olla sitten
vuoden päästä siinä tilanteessa, että hups, meidän arvaus menikin vähän pieleen. Näytti rupesi kuulostaa kuin meteorologilta, että tuo sään ennustaminen vähän vaikeaa, mutta sieltä voi tulla ihan mitä vaan. Mutta itse ja ryhmä nyt on valmis tähän luottamaan, että tämä arvio nyt tällä kertaa olisi oikein osuva. Että toivotaan näin ja vuoden päästä sitten nähdään, että missä mennään. Hyvähän se olisi, jos tämä kehitys todella olisi tämän suuntainen, mitä tässä nyt on arvioitu. Raul Lehto. Puheenjohtaja, valtuutetut. Ehkä kannattaisi huomata, että tämä on hallintokuntien jättämien karsimattomien talousarvioehdotusten perusteella tämä 1,017 miljoonaa euroa. Että myöhemmin ei olla hyväksytty vielä minkäännäköistä talousarvioa. Että sen jälkeenhän se sitten vasta realisoituu, että minkälaiset laskelmat me ollaan tehty. Mutta haluaisin nyt kuitenkin sanoa, että ei nämä kertymäarviot ja talousarvioesitykset ihan tuulesta temmattu jo, että kyllä tässä on vähän vakavampaakin laskelmaa kuin toiveita takana. Että sittenhän myös se lopullisesti nähdään, että minkälainen talousarvio me hyväksytään. Että siitähän se on kiinni. Pyydetty puheenvuoro ei ole, keskustelu asiassa päättyy. Ja näin kunnanvaltuusto on määrännyt kunnallisveroprosentiksi vuodelle 2017 20,25. Asia 7 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan 8, talouskatsaus 1-9 kautta 2016. Ja siellä on kunnanhallituksen ehdotus, että talouskatsaus merkitään tietoon saatetuksi ja keskustelu asiasta alkaa. Hallintojohtaja tai VT-kunnanjohtaja, miten se nyt haluaa nyt tässä tilanteessa sanoa tietysti. Herra puheenjohtaja, kiitoksia tästä puheenvuorosta. Itse asiassa siinä listalla on oikeastaan sanottu kaikki oleellinen. Edelleen voidaan todeta, että kunnan tämän osastojen menokuri on pysynyt erittäin hyvänä myöskin syyskuun lopun tilanteen mukaisesti. Sen sijaan nuo tulot on kertyneet vähän heikommin, mutta kaikesta huolimatta verotulot on kohdanneet tilannetta sen verran, että on päästy syyskuun loppuun niinkin reilu ylijäämään kuin 1,43 miljoonaa euroa. No, tämä tietysti on tällä hetkellä näennäistä ylijäämää, sillä meillähän on edessä marraskuussa oikaisukirjaus, jossa 1,2 miljoonaa noin lähtee kunnan verotuloista pois siitä johtuen, että ihmiset panttaavat noita verotulojaan ja sitten saavat veronpalautuksia joulukuussa ja kunta joutuu ne rahoittamaan tässä marraskuun tilityksen yhteydessä. Että jos nyt ihmiset olisi sen verran järkevämpiä, että jättäisivät tapauksessa tästä oikaisutilityksestä huolimatta, niin tuo tehty veroennuste syyskuun perusteella näyttää siltä, että meillä pää on edelleen pinnalla, eli noin 380 000 euroa oltaisiin plussan puolella. Että tämä ehkä keskeisin tästä katsauksesta. Kiitoksia. Pyydetty puheenvuoroja ei näyttäisi olevan. Keskustelu asiasta päättyy ja merkataan talouskatsaus tiedoksi. Asia 8 loppuun käsitelty.
Mennään asiakohtaan 9, Verssonkankaan asemakaavan laatiminen. Pari sivua asiaa. Sitten siellä on kunnanhallituksen ehdotus, että kaavan hyväksymispäätös 15.8.2016, pykälä 37 pysytetään ennallaan. Keskustelu asiasta alkaa. Taina Marttinen. Pyydetty puheenvuoro, muita ei ole. Keskustelu asiasta päättyy. Taina Marttisen tekemä ehdotus ei ole kukaan kannattanut, niin asia siltä kohtaa raukeaa ja kunnanhallituksen ehdotus on tullut kunnanvaltuuston päätökseksi. Asia 9 loppuun käsitelty. Taina Marttinen. Merkitään pöytäkirjaan. Toimitatko kirjallisena sen toimistolle? Mennään asiakohtaan 10, tilintarkastuspalveluiden ostaminen vuosiksi 2017-2018. Ja siellä tarkastuslautakunta ehdottaa, että hallinnon ja talouden tarkastuspalvelut sekä tarkastuslautakunnan sihteeripalvelut tilikausiksi 2017-2018 hankitaan suora hankintana BDO Audiator Oyltä. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu asiasta päättyy ja näin on tarkastuslautakunnan ehdotus tullut kunnanvaltuuston päätökseksi. Asia 10 loppuun käsitelty. Viralliset asiat on käsitelty. Onko valtuutetuilla aloitteita? Sami Saarinen. Puheenjohtaja, valtuutetut. Tämä on valtuustoaloite arkistointiohjeistuksen muuttamisesta. Esitän Pyhtääkunnan arkistointiohjeistuksen muuttamista siten, että sähköisessä muodossa olevaan dynastiin tallennetaan pöytäkirjojen lisäksi pysyvästi myös asian käsittelyyn liittyneet päätöksenteon kannalta olennaiset liitteet. Esimerkiksi teknisen lautakunnan investointisuunnitelma vuodelle 2017 ei nykymuotoisesta arkistointimenettelystä löydy helposti saatavana sähköisenä muotona. Kiitos. Aloite menee valmisteluun. Onko muita aloitteita? Ei ole. Aloitteiden käsittely loppunut ja näin on kokouskin myös päättynyt. Kiitoksia osanotosta.